Sisällämme tapahtuu kiehtovia asioita. Juuri nyt 100 biljoonaa mikroskooppista pieneliötä elää ja työskentelee meidän jokaisen kehossa. Tämä on totta. Itse asiassa vain 10% soluistamme sisältää ihmisen DNAta. Loput 90% kehostamme koostuu bakteereista, sienikasvustosta ja mikrofloorasta. Tätä monimutkaista verkostoa kutsutaan mikrobiomiksi. Jokaisella ihmisellä on mikrobiomi, joka sisältää yli 10 000 lajia. Tutkijat ymmärtävät näiden lajien toimintaa ja terveydellisiä vaikutuksia yhä paremmin. Uusien tutkimusten mukaan mikrobiomi vaikuttaa suoraan sydämeen, ihoon ja kaikkiin muihin tärkeisiin elimiin. Se vaikuttaa painoon ja liikuntakykyyn sekä ruoansulatukseen ja aineenvaihduntaan, ja voi vaikuttaa jopa muistiin ja tunteisiin. Nykypäivänä tuhlataan aivan liikaa resursseja sellaisten oireiden hoitamiseen, jotka johtuvat mikrobiomin epätasapainosta. Paremman ymmärryksen myötä voimme kuitenkin keskittyä suoraan hyvinvoinnin ytimeen. Mikrobiomimme on tärkeä, sillä on valtava kokonaisvaikutus ja se on avain maksimaalisen hyvinvoinnin saavuttamiseen. Lue lisää osoitteessa synergyworldwide.com.